Ei kai meillä ottaa vettä sit täältä. Meillä voi aina ottaa sen, että me voin juoda 7 litraa. Onko heidät? Okei. Loppu syö. Missä oli nää puhelimet? Jos ei voi vyötä, ei voi mennä kentälle. Tänään mennä. Mä en oo äsken juostanut kentälle. Sulle ei vyötä, en mä tarvi. Mä oon lippu. Okei. Joo, se on tos. Aivan vitu. Juu, ne on tos. Ja kiitos Aston. Ei kiitos. Onks tietoja, olisiko täällä lisää lippuja vai? En osaa sanoa. Lisää lippuja. Kaikilla ne pitäis olla mukana. Laitoin oman laitolla. Literaali kerran. Jos sille ei oo, niin kysy seuraavaa. Ei vittu, että voi olla vittu oikeesti. Tervää, kukka kipää. Mummo pakko. Kukkakin pää pahammin.